Morjens. Käytiin Markon kanssa kalassa ja tuli semmonen 70-senttinen kuha tän kauden suuriin ja tein sitten tämmösen oman lyhyen videon. En ole ikinä näin lyhyttä tehnyt, mutta tässä se nyt tulee. Ei muuta kuin molskis ja loiskis. Niin sit se on ainakin täys. Kato, maailman huonoin tärppi ja kilonen auki. Mikähän sieltä tulee? Vaikutti niinku hauelta. Pään hutkatukset. Nyt se tekee niinku kuhaa ja ahvenet se ei vaikuttanut ikinä. Joku hyvän kokoinen tai sit se on kylästä kiinni. Kato! Voidaan me kaavikin hei. No. Sinne saa. Onko se kuha? Toi oli iso kuha. Palaaks valot? Palla. Nyt tuli kauden suuri. Tää on kauden suuri. Juman tsuik. Ja millä jikillä? Ja millä? Niin sillä. Niin. Tää tota vaatii... Taas ylistetään jikit. Tää vaatii tota... Tällää sen mitan ei tossa... Nyt on pojat. Kauden isoin kuha. Saadaan se vielä sieltä niinku... Ramme. Eli ramme. Nyt se on kaalamista. Kuvaa sinne. Kato, ei se, ei voi sanoa, että se mitenkä... No ei se kyllä, no... Ei se kyllä... Hirveä hyvin se ei ollutkin. Oh. Siinä on. Ei ole enkkakuha, mutta nätti kuha. Hymyä. Ja mitta. Mitta. Tää nyt ei oo millilleen mitta, mutta... 70 senttiä. Ai. Noni, tällaiset ponkaleet me lasketaan aina takaisin. Pääsee sukua jatkamansa. Ja sama mies on iloinen. Kalastus on kivaa. Semmonen kuharalli. 70 senttiä. Aika oli 8:15. Ikinä oli orkasädin tämmönen sirppyrstä. Toimii hyvin. Ei muuta, kiva katsoa tällaisen lyhyenkin videon. Ensi video taas. Toivottavasti vähän pidempi.